Siinä kun tuo ulkohuussakin on. Matonpesupaikka. Laituri vähän rempallaan. Kenenköhän soutuveneet siellä? Veneitä löytyy. Lukukopit. Lähde. 100 metriä pitäisi olla lähteelle. Mustalahti on paikan nimi. Grillikatos löytyy. Järvi. Onko tää nyt Graui? Mitä? Tässä saattaisi olla vaikka Rauvajärvi, vaan en ole kyllä ihan varma. Siellä on vanha vene, arkeologinen löytö. Lainturilta hyppääminen kielletty. Ei kyllä tullut mieleenkään hypätä. Täällä Pyhäselän Salomailla, että kyllä häpeäkseni tunnustan, että ihan varma en ole mikä järvi on kyseessä, mutta Rauvanjärvi voisi olla. Kuuluu jotakin kolinaa. Siinä on laituri tuossa niemessä. Ulkohuussit. No tämäpä on nähty.